Mulla on joka aterialla joku hedelmä tai marjoja. En ole kyllä ennen kuullutkaan tällaisesta, että naiset trippailee, heittää pari tiippaa tuohon sitten klitoriksen päälle ja sitten lähteekin. Ja mä haluun mini piikkolon. Ja Melissa on tän kourakoneen mestari. Ei ihan huti mene. Nyt menee huti. Mene. Yo, what is up? Tervetuloa taas Teston päiväkirjan pariin. Tänään olisi vuorossa vähän treenaamista sekä illasta lähdetään sitten meidän hyvän ystävän syntymäpäiväjuhliin näyttämään brasililaista synttärikekkeriä sitten. Eli tänään heräsin luonnollisesti taas 40 minuuttia kardiota, kun ollaan tässä prepillä. Sitten tein vähän vatsalihasreeniä ja poseerausharjoittelua. Kunto on tällä hetkellä sellainen, että en tykkää yhtään miltä näytän. Meidän strategia on tällä hetkellä se, että me koetaan polttaa mahdollisimman nopeasti rasvaa tällä hetkellä 4-5 viikkoa. Ja sitten me yritetään täyttää ennen kisoja ja syödä enemmän. Ja sitten kun se insuliini vasta on vähän korkeampi, niin sen kehon pitäisi täyttää ja lihakset täyttyy ja ottaa vastaan sen. Mutta toki mä oon ihan flätti, kun ei ole hiilihydraattia juuri ollenkaan. Ja siitä huolimatta mä kyllä jaksan reenaa. Mulla on hyvä fiilis kyllä koko ajan. Että ei ole semmoinen niin kuin dietti painais, mutta mä oon tehnyt niin hyvän off-seasonin ja niin hyvän pohjatyön, että kun kalorit on lisää 6 tonnissa, niin mä reenasin kerran päivää. Nyt mä reenan 2 kertaa päivää plus kardion ja mulla on 3000 kaloria ja kilpirauhashormonit ja glembuterolit päällä, niin se palaa liian nopeasti. Vähän semmoinen fiilis. Ja nyt on vähän sellainen, niin just kun kattelin omaa kuntoa tuossa, niin vähän semmoinen, että en tykkää, vähän lihakset on vähän sulanut pois, että laitoin diettivalmentajalle, että nyt pitäisi tehdä varmaan muutoksia, että joo, rasva palaa nopeasti, mutta niin palaa kyllä nyt lihaksiakin, että mä menen lihaskilpailuun, niin hän sanoi vaan, että ei tehdä muutoksia, jatketaan vielä ainakin viikkoja ja sitten vähän muokataan. Et nyt on vähän sellainen epävarma olo sen suhteen, että niin kun mulla ei ole ollut valmentajan vuosi, mä oon tehnyt tämän itse aina. Ja se on sillä hyvä, että jos sulla on niin päänuppi pysy mukana, niin sä pystyt just tämmöisessä tilanteessa, hei, pitää nostaa vaan proteiinimäärää, tiputetaan vähän kulutusta ja yritetään säästää sitä lihasmassaa. Esimerkiksi mulla on T3-hormonia 50 mikrogrammaa, joka on ihan liikaa. Mulla on T3-korvaushoito, koska mun keho kilpirauhanen ei sitä tuota enää erinäisistä syistä. Mutta se on silti liikaa, vaikka mulla on niinku korvaushoitona se 25. Ja tää on vähän semmonen mielenkiintoinen juttu, että kun aina kun olla valmennuksessa, niin sun kuuluu totella valmentajana. Jos sä sanoo, että hyppää kaivoon, niin sun vastaus pitää olla okei, jalat vai päidellä. No mä oon sitä toteuttanut sitä. Mä tiedän, silloin kun ollaan valmennuksessa, että ollaan valmennuksessa totellaan. Mut siinä voi olla myös valmentajan ego siinä vastaana, että jos valmentaja ei halua myöntää, että hänen suunnitelma ei olekaan hyvä ja se tarvitsee muutosta, niin se voi olla huono juttu. Eli siinä pitäisi olla sitä kommunikointia, jota me yritetään harjoittaa. Meillä on muutaman asian kanssa ollut valmentajan kanssa niin kuin erimielisyyksiä. Mutta mä oon sitten kuitenkin tullut hänen kanssa niin kuin samalle linjalle asiasta. Okei, tehdään niin kuin sä sanot. Ja toki, vaikka jos valmentaa vaikka valmentaisi itse itseään, niin päänuppi heittelee varsinkin viimeisillä viikoilla, että tarvii enemmän hiilareita ja tehdään tyhmiä päätöksiä, jos ei ole valmentaja. Sen takia mä olisin valmentaja, että joku, mä tottelen vaan protokollaa ja ulkoinen silmä katsoo, miltä se näyttää. Mutta mä en tykkää siitä, että mä huomaan, että mun kädet on mennyt ihan laihaksi, mun leveä selkäposeeraus kuihtui pois, latsit on kadonnut, vähän niin kuin tuntuu siltä, että nyt tää vaan sulaa pois. Vähän sellainen epävarma fiilis nyt, mutta seuraavaksi mulla on rintareeni ja mulla olisi tänään toinen treeni selkää, semmoinen selän täyttötreeni, vähän semmoinen kaiken näköistä, niin mä yhdistän nytten ja mä vähän muokkaan sitä, mä teen rintaa, mä haluan tehdä, koitan tehdä myöskin isolla painolla tänään ja sit mä teen seuraava liikkeen selkää ja sit mä vaihan rintaan ja selkää, rintaan ja selkää.
haista painetta ja tälleen. Ja sitten vähän katsotaan nyt pumpissa sitä kuntoa, miltä se näyttää. Toivottavasti se näyttää siltä, että se vähän miellyttäisi fiilistä, että olisi vähän niin kuin hymyä taas, koska nyt on vähän sellainen fiilis, että ei, nyt menee huonoon suuntaan, tai ei näin. Että katsotaan nyt, jos mieli vähän muuttuisi ja virkistyisi tuosta sitten pumpin myöden. Ulkona on varmaan 35-37 astetta kuuma, ja niin on myös mun salilla, ja siellä on semmoinen yksi pieni tuuletin. Mä saan ensi viikolla vasta tuulettimia sinne lisää. Eli mä menen treenaamaan tuonne ihan törkeäseen lämpötilaan, joka vaikeuttaa treenaamista, vähentää kestävyyttä. Sä pystyt siellä treenaamaan sen 30 minuuttia. Ja olisi kuitenkin niin kuin isoja liikkeitä, raskaita kuormia, että hiki tulee, raskasta tulee olemaan. Mä teen pikkusen isomman intrajuoman itselleni, että kun mulla on kaksi reeniä, yhdistän sen yhteen, niin mä voin ottaa kaksi intraa sen yhteen. Eli mä otan vähän isomman intrajuoman tuohon sitten hyötykäyttöön ja koitan sitten sen voimissa, että pitää ottaa varmaan kaksi shakeria sitten vaan. Ja sitä nestettä tulee hikoilee niin paljon tuolla, niin sitten koittaa vaan tankkaa sitä nestettä. Mä oon tottunut jo hyvin tässä 3 vuoden aikana reenaamaan. Mulla ei ollut ilmastointilaitetta ikinä tuolla mun salilla, mutta aikaisemmassa paikkakunnassa, jossa mun sali oli, niin meillä oli siellä kuitenkin parempi ilmanvaihto. Ja se oli vähän viileämpi. Täällä ei ole ilmanvaihto juuri ollenkaan. Toistaiseksi ensi viikolla on. Niin mennään niillä korteilla, mitä on jaettu. Koitan vähän kertoa teille, mitä mä teen, miksi mä teen, mitä tuolla salilla. Koitan treenaa kovaa. Se on hyvä pumppi, hyvä fiilis. Mieli taas kohomaan. Ja sitten mennään tänään synttärijuhliin. Ja saatan jopa tehdä niin, että ensimmäistä kertaa 8 viikkoon poikkea mun ruokavaliosta. Saatan syödä tänään ylimääräistä, koska mulla on sellainen fiilis, että nyt mulla sulaa vähän kaikki pois. Ja vähän semmoinen epävarma fiilis, mutta mulla ei ole ollut tällaista oloa koko tämän prepin aikana tai koko tämän myöskään tämän valmennuksen aikana. Tämä valmentaja on siis mun tuttavaa tuolta toiselta paikkakunnalta, jolla on jonkin verran kanssa kokemusta. Hän on mensfysiikkikilpailijana ollut, että se nyt ei silleen kehorakennussa tiedä sit samalla tavalla, mutta hänellä on ollut tosi hyviä juttuja ja oppinut häneltä monia uusia juttuja, poserauksestakin hyviä asioita. Ja näin, että sen takia mä haluaisin ottaa hänet, koska hänellä on myöskin halua panostaa tähän. Koska jos mä mietin aluksi, mä olisin mennyt Miloksen valmennuksen, mä pelkäsin sitä vaan, että eihän tämä varmaan kiinnosta meikäläinen. Mä oon joku testotimo jostain Suomesta tai Brasiliasta ja joku amatöörityyppi, niin se on vaan sille, että tuossa on aina, niin ei kiinnosta. Mutta jos toisella ihmisellä on taas halu näyttää todista osaamistaan ja toi tyyppi, jos toi menestyy, niin se nostaa hänen valmennusarvoa näin, niin silloin ne panostaa enemmän, antaa enemmän energiaa ja efforttia siihen huomiota, jota tarvitsee. Että jos valmentaja ei kiinnosta vittuukaan, niin se on sitten semmoinen, että se lopputuloskin tulee olla sen mukainen, ja sitä mä en halua. Niin sen takia mä otin tämmöisen valmentajan, että toinen sitten haluaa tosissaan niin kun antaa kaikkensa siihen. Niin tämän takia mä päädyin tämmöiseen. Ja sitten tässä on myös paikallinen, että se näkee paikallisesti mun kuntoon ja pystytään paikallisesti harjoittamaan, että kisamatkoille mukaan katsomaan, okei, sä oot vähän nesteinen, sä oot vähän kuiva, sä oot vähän tyhjä, ja se pystyy sitten muokkaa sitä suunnitelmaa sen mukaan, kun se on siinä paikan päällä. Eli siinä on hyviä hyötyjä, jos sä otat tavallaan vähän niin kuin amatöörimäisemmän tyypin, jolla on halua näyttää ja todistaa ja antaa sen energiaa, kuin sit semmonen, no ei mulla ole mitään todistettavaa toi joku amatööri tuolla, mulla on Mr. Olympia valmennettavia tuossa vieressä, jotka on niin aika paljon tärkeimmässä roolissa. Niin tällainen tilanne meikäläisen prepin kanssa. Tällä hetkellä me ollaan karsintakilpailusta 6 weeks out ja Arnold Classicista 11 viikkoa. Et aikaahan tässä olisi paljon, että ei ole mitään järkeä mun mielestä vielä polttaa, varsinkaan tällä, että palaa niin kuin lihakset. Et mä ymmärtäisin ehkä tämän vaiheen, jos olisi niin kuin tilanne se, että pari viikkoa jäljellä ja vieläkään niin kuin on tarpeeksi rasvaton, niin sitten pitää ehkä koittaa kiristää vaan, että uhrataan lihasmassaa vaan sen takia, ettei mennä läskinä lavalle. Mutta kun rasva lähtee multa tosi hyvää vauhtia, mutta nyt lähtee myös lihasta, niin siitä mä tykkään. Kumminkin se lihasta on vaivalla rakennettu tässä, niin katsotaan. Mennään reenaan, hankitaan pumppi ja katsotaan sitten, miltä se kroppa näyttää pumpin kanssa. Voihan se olla vaan, että mä oon niin tyhjä, flätti,
nesteetön, niin se on vaan ihan väsynyt ja kuollut se lihas siellä. Et katsotaan, herääkö se henki. Mä menen tekemään intrajuomat ja siitä lähdetään käppäille tuonne salille päin, joka on tuossa tuo rakennus tuossa noin. Ja sitten pidetään hauskaa tänään synttärijuhlissa. Eli aloitetaan vinopenkillä porrastetusti ylöspäin. Mä yritän päästä isoihin painoihin. Tässä vähän kertoo myös sitä, että jos mun voimatasot on ihan nollissa, niin sitten tää plääni, mitä me tällä hetkellä toteutetaan, ei vaan toimi. Et kyllä mulla pitää olla voimatasot vielä ylhäällä, että en mä voi vielä pienillä painoilla enää pumppailla. Kumminkin laji on kehonrakennus, niin mä en oo siis tehnyt nyt 5 viikkoon mitään raskasta rinnalle sen takia, koska mulla oli pienen pieni revähdys ojentaessa, jonka jälkeen mä lähdin varvosta, niin mä oon vaan pumppailu pekdekkejä ja tosi kevyen paino 25 toiston sarjan rinnalle. Ja tänään mä otan ekaa kertaa tässä raskaita. Mä oletan, että mä nyt en tietenkään oo missään 160-170 kilon sarjapainokunnossa, mitä mä oon rakennuskaudella. Mutta kyllä me ei nyt olla 140-150, varmaan pitäisi pystyä tähänkin muutama toisto. Katsotaan miten menee. Tää mun smitti on siis 30 kiloa, tää on 10 kiloa isompi mitä tää painamäminen normi smitti. Mulla on 90 kiloa, mä nousin 10 korotuksilla, eli 20 kiloa yhteensä. Niin lähdetään vähän tunnustelemaan. Ja tässä vaiheessa siis mä oon ihan litimärkä paita. Tuossa joudun ennen kuin aloin vielä reinaa, niin siivoilla vähän pihalla ja ulkona tähän hommia tässä kotitöitä. Niin tässä lämmössä niin mä oon ihan litimärkä. Et sekin nyt tietysti rajoittaa voimatasoa, että sekin pitää ottaa huomioon. Mutta tässä oli nyt 90, seuraavaksi 110. Okei. Ei tunnu ihan huonolle. Vähän olkapäistä tuntuu vähän kylmälle. Jännä tavalla. Vähän jopa raskalta olkapäistä. No, en mä tiedä. Sitten paljon me laitetaan. Tuossa oli nyt hetkinen. 130. Kai me mennään 150. En mä tiedä, otetaan ehkä 2., 3., 4. Miten sieltä tuskalta auttaa? Ja se on sitten tuo raskas liike. Ehkä voidaan ottaa loppuun yksi failuresarja kevyellä, joku 20 toistoa haetaan verta. Ja sitten siirrytään raskaaseen selkäliikkeeseen. Varmaan joku kulmasoutu sitten, millä lähdetään etenemään. Se meni paremmin kuin mä kuvittelin. Olosuhteeni nähden olen erittäin vahva. Et jos miettii lämpötilan, nestehukan, sen että ei ole koskenut raskaisiin kuormiin ja se että on tippunut 6 kiloa 2 viikossa painoa. Hiilarit aika alhaalla. 40 minuuttia kardio, 2 reeniä päivää, kalorit 3 tonnia. Kaikkeen tähän nähden, niin jumalauta, on mulla voimaa. Ainakin steroidit toimii, jos ei muuta. Sitten, otetaanko tämmönen back up set, mitä näitä sanotaan yleensä, että pääsetin jälkeen sitten vähän otetaan lisää toistoa, varmistaa, että kaikki se kasvuhäyryskin luoda, niin otetaan puolet painoista pois, tiputaan 90, siis niin kuin lisäkuormasta puolet pois. Ja pumpataan sillä, eli about 40% tiputetaan eikä kuormaa ja pumpataan sillä omaa failureen. Smithissä on hyvä tehdä aina toistoja, kun he jää kuormalle jumiin. Sitten jos kulma soutuu, sitten olisi flyseja, sitten olisi pullover-konetta.
Ja sitten olisi varmaan käsipainopunnerusta ja joku soutu ehkä sinne vielä lisäksi. Sellaista olisi tiedossa. Pääsääntöinen kohde olisi tänään siis rinta. Eli rinnalle enemmän tänään kuin selälle. Selälle mulla on oma päivä, missä mä teen 2 treeniä selälle. Tää on mun ainut rintapäivä. Rintalihaksia mä nyt en varsinaisesti niin paljon lisää tarvii. Pieni osa on muutenkin kehossa kisoissa. Että ei se mulla oikeastaan 1-2-3 posarauksessa ehkä tuu esille. Taas kun selkä melkein jokaisessa. Selkä on tärkeämpi. Me nyt, niin kuin esimerkiksi mulla on käsiään reenaa kuin kerran viikkoa myöskään. Ja aika kevyesti, kun käsiä mä en tarvii, mutta kädet mulla on nyt pienentynyt. Ne jotenkin pienentyi tässä, kun alettiin kiristää vauhtia. Mutta voisi olla myös se, että kun mulla on kädet tollaiset pyöreät, malliset, niin kun mä täytän itteni hiilarilla, niin kädet on se, joka saa sen pyöreyden eniten sinne. Ja sitten kun mun kädet on tyhjät, niin ne on semmoset kuivat spagetit. Ja etureisistä kyllä huomasi tänään, että ne ei niinku lohjannut yhtään. Mitä esimerkiksi 2 viikkoa sitten lohkasi paremmin, kun oli paineisemmat. Tässä on vähän apuja tarvittaessa. Nyt on meillä on niin paljon aktiviteettia ja lämpötilat on niin kovat, että mellukan ei ole aina jaksanut reenata, niin mä oon nyt tässä yksin reenannut. Mutta meillä on tulossa Suomesta työntekijöitä tänne kohta, niin he sitten jotkut heistä auttavat mua sitten treenaamaan, että mä saan sieltä yhden tyypin laitan kuvaamaan meikäläisen, yhden tyypin laitan varmistamaan. Yksi tyyppi tekee mulle kotitöitä, siivoa ja tiskaa. Ja eli elämä helpottuu, me ollaan rakentamassa tämmöistä suomalaista kommunia tänne. Tuutte näkemään paljon materiaalia siitä kyllä näiden vlogien parissa sitten, että tuutte tutustumaan näihin ihmisiin, että tänne tulee erilaista porukkaa. Toiset tulee alkuvuodesta, toiset tulee kesällä ja yksi kolmio ollaan tuosta vuokrattu tuosta keskustasta heille kommuuniasunnoksi. Siirrän toimisto, niin sinne myös ehkä vuokrataan tuosta toinen sitten, jos riippuu, tänne tulee enemmän porukkaa töihin meillä. Elämää vähän Brasilia elämää, treenaamaan, oppimaan asioita, oppimaan somettamista, some-influencerina olemista, ajahuaskaa, psykedeelejä ja sellaisia. Sellaisia juttuja ihmiset tulee tänne opiskelemaan. Tietysti tätä mahtavaa helvetin lämmintä keliä. Käydään vähän rannoilla, käydään vähän reissussa, kiertelee Brasilia yhdessä. Eli erittäin siistiä settiä on tulossa. Ja me ollaan myös itse asiassa menossa naimisiin tuossa parin 3 kuukauden päästä Melissan kanssa. Niin sitten siitäkin tulee varmaan jonkin verran kontenttia, mutta sitten nämä suomalaiset ihmiset, jotka tänne tulee, niin ne auttavat meitä juhlissa ja pääsevät osallistumaan mun hääjuhliin. Ja sitten tietysti myös auttavat niin kuin asioissa, kun me lähdetään häämatkalle ja näin, että vahtivat sitten talua ja hoitavat eläimiä sen sellaista. Mutta nyt mä sain hyvän tekoselityksen levätä, kun mä puhun tälle kameralle, tässä on 4 minuuttia levätty, niin tiputetaan kuormat, lähdetään tekemään sarjaa. Sitten vaan pumpi päälle. Toi on hyvä poli smitti laitteessa. Oi, hakkaa kunnolla omaa failureen. Vähän pitää laitte ininää. Pitää vaan putsaa tuota. Sitten lähdetään tekemään kulmasoutua. Tehdään tuolla T-tangolla. Se on mun lemppari, mä tykkään. Mun lemppariliike. Ei mennä niin älyttömiin kuormiin tänään. Voidaan vähän toistua mieluummin siinä. Ja tehdään siitä muutama sarja, tulee sellainen pieni paine. Sitten siirrytään taas etupuolelle. Mä en normaalisti treenaa ihan tällä tapaa, mutta tänään mä teen tämmösen reeni, kun olosuhteet on ne, mitkä on. Ja haluan vähän vaihtelua ja mä haluan nyt saada sen paine ja pumpin tuonne mun lihaksiin ja pääsen vähän poseraan ja nostetaan itseäni tästä masennuskuopasta. Harvoin mä oon tällainen, siis yleensä mä aina dikkaan siitä, miltä mä näytän.
Mut nyt vaan jotenkin tää flätteys, mikä tuli, niin se menee mulla päähän. En näytä siltä, mitä mä haluan. Eikä kuulukaan vielä, kun ei meillä ole lavalla. Et nyt ei kuulukaan näyttää siltä, mutta vaikuttaa mieleen. Ja sit jos mä huonolla tuulella, niin kuin viime jaksossa puhuttiin, niin se korreloituu kaikki muihin. Joten koitan vähän piristää itteni. Tää toimii terapiana, tää treenaaminen, muistakaa se. Että ei oo pelkästään sitä, että minä nostan painon ylös ja lasken sen alas, se on vahva lihaksikas. Vaan tää on terapiaa. Meillä on välillä vitutuksia, masennuksia, parisuhdeongelmia, työongelmia, kaverisuhdeongelmia, rahaongelmia. Se inhottava olotila, negatiivinen olotila, aggressiivisuus, masennus, me voidaan puskea se voimalla, tuottamalla se energia, otetaan se paha energia, pusketaan se pois meistä. Ja esimerkiksi jos sä oot vihanen ja sulla on paljon energiaa, sä oot vittu vihanen. Jos sä oot vihanen ja sulla on yhtä energiaa, et sä sylje sitä energiaa, sitä pahaa oloa, aggressioa ulos myöskään itsestäsi, koska ei sulla ole energiaa. Elikkä jos sä oot huonolla tuulella ja sulla riitaa muijan kanssa tai mitä ikinä, sä oot aggressiivinen, me treenaamaan. Sulla ei sitten enää energiaa välttämättä tehdä huonoja toimenpiteitä sillä huonolla energialla, koska sä oot kuluttanut sen energian sinne kuntosalille. Tätä mä oon käyttänyt paljon, jos mulla on huono olo, niin mä menen väsyttämään itteni salille, niin mä en sit kimpoile. Kimpoile sillä huonolla energialla. Et jos mulla on paljon energiaa ja mä huono tuulla, niin mä käytän sen ison määrän energiaa sen huonotuulisuuteen huonollisesti. Joten jää hyvä vinkki viitonen, jos jotain vituttaa siellä, niin mene reinaamaan, se auttaa aina. Porrastetusti 20 kiloa kerralla nousee ylöspäin ja otan ihan kunnon noutotoistoja. Sitten tähän cable incline flies, eli ristikkäistaljassa vinopenkillä pekki flies, miksi haluan nimittää tän. Tää on yksi mun lempiliikkeistä, tää on sillä kiva reini, että mä saan ne mun lemppariliikkeet salilla. T-kulma soutuu varmaan lempparein. Tänään mulla tuntuu alaselkä aika väsyneelle, et sen takia mä en oo tätä tää perjantai keskiviikkoisin mä reinan jalat. Mulla on jalat, takareidet, pakaro, alaselkä ja hoosiannana vielä jalkapäivästä perjantaina, niin sen takia tää kakkosreeni, tää kakkospaikka, alaselkätreeni, mikä mulla on niinku tokana reeninä. Mä oon skipannut aika paljon, koska ei oo vaan palautunut, niin sen takia mä yhdistin sen treenin tähän nytten. En mä tee vuorotahtia, koska rintareeni ei oo niin paha. Et niin mä ajattelin, mä heitän sen sekaan vähän tällaista ja teen tässä treenissä haastavan. Niin mä saan tässä treenissä nyt mun lempiliikkeitä. Mistä mä tykkään eniten. Siinä mielessä tää on kiva. Puhutaan sitten vähän flyssista tai ylipäätään reenaamisesta. Me mennään salilla aina supistamaan lihaksia kuormaa vastaan. Eli supistava vaihe liikkeestä, joka on nyt flyssissa tämä, se on se tärkein. Me ei mennä venyttämään lihaksia kuormaa vastaan. Se aktivoi ja se venytys menee yleensä jänteelle. Ja mieti tätä, minkä takia sä et halua hirveästi ylivenyttää kuormaa vastaan, on se, että mietit vaikka sillä, että sä lähdet tekemään spagaattia, että sä lähdet levittämään sun jalkoja leveälle. Sä menet niin pitkälle, että sua sattuu, että sä pysty mennä enempää, koska venyy maksimaalisuudessa. Ja joku tulee painaa suolassa, kuormalla. Mitä tapahtuu? Repeää. Sen takia yleensä, kun me treenataan vaikka penkkiä tai mitä ikinä, niin se repeäminen tapahtuu sen liikkeen alkuvaiheessa, sun venytyksessä.
jolloin se loukkaantumisriski on suurin, lihas on kaikista pitkin, se aktivoi, se supistuu niin paljon, se jännittyy niin paljon, kun se lihas supistuu, se lyhenee, se jännittyy, supistuu, se lyhenee, se jännittyy, supistuu, se lyhenee, se jännittyy. Supistus on tärkein vaihe. Me ei haluta venyttää liikaa. Se vaan menee pois rintalihakselta tai kohdelihakselta, menee jänteleen muille lihaksille ja tulee impulsiivimainen liikeellä, loukkaantumisriski kasvaa. Sen takia flyssissa haluan mennä hirveästi tätä pidemmälle, koska mä en pysty jännittämään rintaa tässä. Ei tää enää rintalihaksella. En mä pysty jännittämään rintaa. Tässä mä pystyn. Tällä en. Nyt se on jänteellä ja se liike lähtee korakobrakkeriksella. Ja rintalihaksi jänteellä impulsiivimaisesti. Eli aina miettikää se, että älkää menikö liian pitkälle venytykseen. Minkä takia myös ristikkäistä on parempi kuin esimerkiksi käsipainot, vapaat painot. Jos mä tekisin tätä käsipainolla, mitä vapaa paino tekee? Vapaa paino aina vetää sua alaspäin, maan vetovoiman mukaisesti, se painaa sua alaspäin. Eli se kyykky sä oot, jalat suorana, eihän se ole sun reidellä. Se on sun keskivaattalolla, jolloin sä pitää sitä pakettia. Mutta heti kun sä niijät polvesta, niin se kuorma menee sen polvinivelelle ja etureidelle, jolloin se jännittyy. Eli sama asia tässä, jos mä teen käsipainon näin. Mulla ei mitään, ei mulla mitään rasitusta tässä käsipainolla, koska se painaa mua alas tai se painaa mua tänne päin. Sitten kun mä laitan tänne, niin nyt se käsipaino vetää mua vasta. Mutta kun se liike muuttuu supistuvaksi, eli lyhenee se supistus, tai supistus korostuu, lihas lyhenee, rasitus pienenee, mitä pidemmälle vie sen. Eli sitä tehottomammaksi se liike muuttuu, mitä tärkeämmäksi liike muuttuu. Ja mitä riskialttaimmaksi ja mitä tehottomammaksi se liike muuttuu, sitä suurempi rasitus tulee sinne. Tämän takia käsipaino on huono. Mutta ristikkäässä taljassa ja backhackissä se vetää mua koko ajan täällä, se vetää mua ja se vetää mua enemmän vielä. Eli se liike tehostuu, kun se liike, tai liike rasittuu, kun se liike tehostuu, kun se liian supistuu. Tämän takia kannattaa miettiä tarkasti, että teet vaikka hauiskääntöä. Monesti tekee hauiskääntöä, jos kotissa tekee näin. Nyt se on lyhyt se lihas, mutta se käsipaino ei vedä sua auki, se painaa sua alaspäin. Ei mitään rasitusta. Eli teidän täytyy ymmärtää aina se maan vetovoima. Ja se liikerata, missä se kuorma tulee sinne lihakselle, mikä se lihaksen funktio on. Koska tosi paljon näkee treenaavan, niin treeni menee ohi, eikä niitä ymmärrä minkä takia. Sitten lisää kuormaa vaan. No, pakko on rakennettu ylöspäin tässä kanssa. Keskitytään supistukseen. Supistuksessa voi ottaa lyhyen pidon. Ja tää on nyt sitten sinne liike, mistä ojentaa, että kyynäkinälle ei nyt töitä. Vaan olkani tärkeä sen työn. Stop. Puristus. Stop. Kikoilee niin paljon. Pieni paussi, vähän lisää kuormaa, uutta sarjaa. Joo, ihan lyhyeksi. Nyt alkaa kestävyys tippua tästä lämmöstä. Tää vähän niinku semmonen flätihkö on. En ihan tykkää miltä näyttää kyllä.
Ei näytä kyllä parhaimmalta meikäläiseltä. Kun pitäisi olla paras mahdollinen versio itsestään, tiettäkö? En oo nyt. Treenit pulkassa. Treeni oli mitä oli. Olen sitä mieltä, että täytyy tehdä muutoksia suunnitelmiin. Nostaa proteiinin määrää, tiputtaa kilpirauhashormonin määrää. Ehkä vähän tankata kroppaa, saada sitä täyteen taas, että treenit kulkee ja saa sitä fiilistä taas ylöspäin, koska rasva kyllä palaa maksimaalista nopeutta, mutta lihasta pitäisi myös mahdollisesti rakentaa, eikä menettää samanaikaisesti. Seuraava ateria mulla on riisiä, jauhelihaa ja ananasta. Ananas on mun lempihedelmä. Ananas for the win. Ananasta mä syön 2-3 kertaa päivässä. Mulla on vaihtoehtoina aina, mulla on joka aterialla joku hedelmä tai marjoja, niin ananasta tai sitten sitä papajaa syön. Ananas on vähän makeempi, mutta välillä ananas ei ole hyvä, että se on niinku liian kypsä tai liian raaka. Papaja taas säilyy vähän paremmin. Niin se pilaa sun annoksen kyllä, jos niinku saavutat sitä ananasta ja sit se on niinku hirveen hapanta tai sit se on semmonen niinku vähän jo käyny. Mutta tää vaikuttaa hyvälle tää ananas. Ja nyt mulla on se, mitä viime jaksossa puhuttiin, se pizzamauste ja tomaattisose tuolla seassa. Niin tää maistuu pizzalle tää mun ruoka. Usko tai ala, tämä maistuu ihan pizzalle. Jos tää heittäis vielä kinkkua, joka on proteiinia, menee hyvin. Ja pikkusen vaikka jotain vähän prosenttista mozzarellaa, niin siitä tulisi vielä enemmän pizzamaisempaa. Ennen kuin lähdetään syntymäpäivän juhliin, niin tietysti ruokitaan eläimet ja nyt mennään ruokkimaan pikkulinnut. Pikkulinnulle tulee tämmönen buffet-lautanen, josta meillä löytyy banaania, mustikoita, mansikoita, vadelmia sekä maapähkinöitä, vähän erilaisia pähkinöitä. Heillä on koko ajan tulee pähkinöitä, kyllä, varastossa, mutta aina välillä antaa tämmöisiä maapähkinöitä, niin se on vähän enemmän tekemistä ja vähän eri maku, niin vaihtuu vähän se. Tämän kaverin nimi on Bullero, Bulkki, Bullero. Hän on mun lintu. Sanotaan näin, että hän ei oikein tykkää jakaa meikäläistä. Sitten tässä on Ullis. Hän on naaraslintu. Ja täältä löytyy trolli. Koska se tykkää trollaa kaikki. Katokas pikkulinnut, iskä toi herkkulautasen tänne näin. No niin. Sanois katselijoille jotain fiksua. Osaatko laulaa? Lauletaanko vähän sen? Sanois näin. Wui. Se on kova poika juttelemaan. Bullero tykkää höpötellä. Aina kun mä tuun tänne, se lentää suoraan olkapäälle ja se ei lähe. Se haluaa olla koko ajan mun kanssa vaan. Tänään on tosi kaunis päivä. Tuolla traktori pauhaa tuolla taustalla. Rakennetaan naapurifarmeja tuolla. Kovaa vauhtia. Niin, Bullero. Mikä bugi? Vaikka mä toin tänne herkkulautasen, Bullero ei halua mennä syömään, se vaan haluu chillaa. Ulli tuli tänne mustikoita jo. Ja trollihan haki sieltä sitten mustikan jo. Mustikka meni heti kaupaksi. Niin, sä meet sitten syömään vasta kun isi lähtee vai? Noniin, meet siellä hetkellä hetkeksi aikaa Bulleren kanssa, pidän sille seuraa tässä. Ruokitaan eläimet, vähän tummitaan, otetaanko me rotikoita mukaan.
matka voi olla pitkä heille, autossa voi olla kuuma. Ja ne on aika villejä, kun päästään uuteen paikkaan ja siellä on muita koiria, mutta saisi ainakin sitten vähän stimulusta sen suhteen koirat, että vaihtuisi vaan maisema näin. Että vähän kahden vaiheella olla, että jos me odotetaan ne mukaan, niin sitten se menee niiden vahtimiseksi. Siellä on uima-allas ja täällä on ihan saatanan kuuma, niin pääsee varmaan vähän polskimaan sitten tuota uimausta mukaan ja vähän rentoutumaan ystävien kanssa. Alrighty, sit päästiin Florianopolikseen. Tuli vähän kaupulla käymään, ennen kuin mennään tsekkaan meidän synttärikikku. En mä sanomassa yhtään mitään. No niin, ei ole mitään kikkeleitä nyt kuule. Meillä ollaan vaan kikkelit mielessä jos koko ajan. Meillä ei sanoa tarpeeksi kikkeliä. Okei, nyt tultiin Floripaan. Tuli vähän kaupallista koirajuttuja, kissajuttuja, ruokia, semmosia. Timolle munavalkoasi, koska niitä ei tuolta kanelinen saa. Ja mä haluun mini piikkolon. Ja Melissa on tän kourakoneen mestari. Ei ihan huti mene. Nyt menee huti. Mene. Kau! Ai vittu meinas lähtee. Se on about 5 euroa per yritys, mutta kyllä meillä on rahaa onneksi. No ei oo vitosta. 2 euroa. 2G-yritys. Onko se nyt? Mä otin nyt pikkusen eteenpäin. Joo. Testa, uudestaan. Testa. Mene, come on. Mä haluun sen. Nyt se vois tulla. Come on. Mä haluun sen. Ai vittu oli. Kyllä se sit tulee vielä. Mellu voittaa näistä useasti kyllä. Se on vähän hankalassa kohtaa. Toi koura ei niin käänny siihen oikein tavalla. Pyydetään pikkusen eteenpäin. Kääntää kato tolleen, noin tuli odottu. Kato! Ei saatana. Nyt me ollaan lähempänä tuota taktiikkaa. Montaks me yritystä me vielä on? Pissin täyks. Okei. Okay. Come on! No ei se lähe. Tää on meidän katsomassa. Ei kun ei oo. Oliko se siinä? Oli. Yritetäänkö vielä pari? Kohti syntymäpäivän juhlia. Kello alkaa olla jo varmaan 9 illalla. Me jumituttiin ruuhkaan ja näin, mutta ollaan tässä pari tuntia ihmisten kanssa ja chillaillaan ja tää henkilö on vähän niinku meidän Brasilian äiti. Tää on tämmönen niinku henkilö, joka on meillä auttanut aina kaikessa asiassa. Kattonut meidän perään ja näin. Nyt siis löytyi tuotteiden tuote siis. Tässä on jotain kannabisöljyä, mitä tungetaan pilluun, siis vaginaan. En oo kyllä ennen kuullutkaan tällaisesta, että naiset trippailee, heittää pari tiippaa tohon sitten klitoriksen päälle ja sit lähteekin. On sitä aikoihin eletty ihmiset. Syntymäpäiväjuhlat suoritettu. Ai. Siellä oli tädillä vähän vauhti päällä. Joo, yksi täti oli vetänyt vähän jotain muuta. No, sitten olen, joo, olen tehnyt päätöksen, minä aion, ja nyt minä vielä nauhoitan tämän. Mä aion syödä ohjelman ruokavalta.
mä sain jo pikkusen, mutta ideaalisen, niin mä oon tankkaamaan. Ja vedät kaikki ihan vituiksi. En mä vedä vituiksi, mä teen tutun turvallisen mähkitankkauksen. Et syö vittu koskaan niihin kaikkiin. Koska... En kaikki, omiin vaan. Hirveen raivoon. Et sitten syö kaikkiin vittu. Mä tankkaan, me katsotaan huomenna videolta, miltä mä näytän, mä reenaan. Tänään me kuvattiin kuntoon, sä ihan paskalle. Nyt jos mä tankkaan ja mä täytyn, musta tulee pyöree taas. Ja mä saan mun lihakset takaisin niin pari hampurilaiselta. Se mulla on fine olla. Okei. Okay. Mä oon vaan tyhjä. Rauhoitu, Timo. Mut jos mä näytän huomenna vielä paskalle ja nesteiselle, niin sit sitä on niinku sullanut ihan liikaa. Mä ajattelin, että jokaisen vlog-jakson lopetan aina iltasatuun, niin te pääsette tästä sitten jakson jälkeen suoraan nukkumaan, ettekä jää vannomaan tonne. Niin tämän päivän iltasatu menee näin. Olipa kerran niin köyhä ihminen, että hän sammutti autonsa jopa McDrive-jonossa.